Moikka katsojat, ja tässä videossa minä olen tunnin ulkona, eli aika alkaa NYT nyt. Nyt mennään ties sille, että mitä tää tekis, että niinku hetkonen. Mä voin laskea pulkana täällä. Oh my god. Siitä pulkkaa mukaan ja sitten mennään laskemaan. No, lasketaan tommonen mäki alas. Ja sitten lasketaan. Ei hyvin meni lasku. Ei ainakaan kaatunut. Hyvin meni. Lasketaan toisen kerran. Katsotaan nyt, jos ei kaatuisi. Ja nyt jos kaatuu, niin sit se kaatuu. Menoksua. Okei. Stekkäs tuolta nyt mä jään poikittain tässä. Hyvin meni sekin lasku. Koitaan saada yksi kunnon lasku. Taas mäki ylös. Ja taas lasketaan. Meni tääkin lasku. Ja taas mäki ylös. Eikös koittaisi jotain muuta mäkeä? Täällä on... Tossa on kyllä aika hankala laskea tosta kohti. Sille ettei kaadu. Siinä on moottorikelkka urat, niin... Tässä on hyvä tämmönen pikkumäki. Se ylös. Polkkailen karkaa. Nyt tulee lasku paikka 2. No se onnistui hyvin. Ei pitää kokeilla jotain muuta. Täältä tulee tämmönen mäki, mutta... tässä on liian suora pudotus. Tää on tuolla, mutta ei silleen jo. Emme ehkä tosta kyllä laske. Että tää on joku toinen paikka. Nyt tuli kyllä hullu keksintä. Portaat alas. Se tulee menee hyvin. Tohon. Ei kun laskemaan. Joo. En kyllä laske ikinä enää toista. Pulkka takaisin tonne. Ja sit etsimään jotain muuta paikkaa, missä kävis. Tää tehdä tätä. Mäpä näytän tuon majan tämän tein silloin yhdessä vaiheessa. Siihen on kyllä satanut lunta. Ja se ei oo mikään paras. Se oli vähän alkuvaisia. Tämmönen, miten näkyykö tässä kamerassa. Tommonen.
Täällä on niitä kökkejä. Joo. Pitää katsoa talvella keinumista. Se on aika hauska juttu. Liikkuvahan mä keinu minnekään. Ainakin tässä on lunta. Ja sitten ei oo keinuja. Kyllä tässä pystyy ihan hyvin keinumaan. Tää on superkovat vauhti. No ei tässä kyllä vauhtia meinaa saa sitten mitenkään. Pakko keijuna. Nyt tulee hyppyä. Ei se ollut kaikki, se onkin liukuminen. Mitä sitä sitten tekisi? Aika on siis mennyt ton verran. Eli kohta on puoliväli. Jee, kohta puoliväli. Täällä on vielä silleen ihan lämmin. Et niinku... Täällä vielä tossa silleen kylmä. Mitä täällä tekis? Tää on niinku lumipenkkaa. Kävelemään. Toivottavasti tää ei petä. Kyllä tähän kantaa. Tänne. Yritäkö kuulla? Oksat tökkii naamalle. Tosi kiva kävellä. Sehän oli hyvin. Melkein kaaduin. Joo. Mä ajattelin alkaa lenkittää koirani. Menee aika vähän nopeammin. Hihi. Lakunkaa. Hihi. No, tässä nyt menee joku aikaa lenkittää. Nyt kiitää ohitse. Kiitää. No, ja törmää kameraan. Ui ja veljoa. Niin. No, näytti ihan kuolassa, vaikka Laku törmäsi siihen. Joo, tässä menee vähän aikaa lenkittää. Päätään kohta. No niin, nyt on puoliväli mennyt. Ehkä vähän himmeesti, mutta vähän minuutin yli puoli mennyt jo. Eli jee, no toista puoli tuntia. Hehehe. No niin, nyt on lenkiltä päästy. Ja Laku on nyt ei hirveästi jaksanut kävellä, mutta sitten mä ajattelin kysyä noita sisko ja veljeä tulla tähän ulos leikkiin jotain. Niin kohta ne tulee tähän ulos ja sitten päästään leikkimään jotakin. Mutta en tiedä vielä mitä. Eli kohtaa se selviää sitten kun ne tulee. Okei, me nyt päätettiin, että me ollaan Poliisi ja Rosvo. Ja tässä on Miksu. Ja tässä on Iina. Me on siis poliisi. Ne on rosvoi. Ja tuolla kyllä on paikka, mihin me vien ne rosvot. Eli vankila. Joten menemme tänne. Jos olette 10 sekkaa aikaa, alkaa NYT nyt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tästä lähtee.
tuolla ne on. Tää on tuolla. Me saa se kiinni. Tää karku. Kiinni. Eka kiinni. Joo. No vahti, et miksi sä et pelastaa sitä. Okei, nyt Iina jää tonne. Me haettiin miksua. Täällä on hiljaa. Mistä se miksu tulee? Vähän se on mennyt puuhun. Oha, tuli semmoinen. Miksi se on mennyt puuhun, missä sitä ikinäkin? Kiinni. Ja kamera. Kiinni, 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 kiinni. Oli kauhan vaikeampi ovi. Okei. Eli nyt me on ainut rosva. Hienoa, miksi on poliisia. Eli tää saattaa ehkä olla vähän hankala. Okei. Eli nyt me on rosva ja no ja laske tonne. Laskekaa 10. Ei tuon näkö minkälainen. Ei mutta Tania tullut. Ei ne tulee! No me menen. Tää taktisen. Tää kivieressä on. Ei! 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 No se oli nopea peli. Mut piirrettiin. Okei. Eli nyt on enää 4 minuuttia aikaa ja sitten on tunti mennä. Sitten pääsee taas sisälle lämmittelemään. Eli nyt Mikael on ainut rosvo. Ja se saa 10 sekkaa aikaa lähteä piiloon. Nyt. 10. Ja mä kuulin kyllä mihin miksu meni. Tästä tulee nopea. Tulee täältä kuitenkin. Ei tullutkaan. Täällä se on! Iina, se tulee täältä! Se on se sekin. Okay. Jäiks miksu? Jäi näköjään. Okei. Okei, nyt on enää 2 minuuttia aikaa, että tunti on mennyt. Joten Iina lähtee nyt äkkiä, vielä kun se kerkee, niin piiloon. Ja sitten ne miksunkaan etsitään se. Okei. N, Y, T, nyt. 2. Ja nyt pitää lähteä äkkiä. Miksu, pessi tuolta. Mennään täältä. Pitää äkkiä mennä.
Mihin se meni? Mitä on ollut? Iina tossa, miksi juota sekin? Juokseeko sinne? Myötä täältä. Kiinni. Eli nyt meillä on aika kohta mennyt. Ja ei. Tämä pausille. Nyt taas menee aika. Eli vielä minuutti, koska aika oli mennyt pausille. Eli tätä nyt tekisi. Se varmaan tekisi tälleen. Mäestä alas. Tänne. Okei, nyt aikaa on enää 3, 2, 1, 0. Jes, tunti on mennyt. Eli pääsee sisälle. Jee. Hui, hui, hui. Vähän yli. Kiitos, kun katsoit tämän videon ja nähdään seuraavassa videossa. Moikka!